hyvissä, joskin hieman tuulisissa olosuhteissa nämä kilpailut viedään läpi. Viimeisen kerran näiden vilvoittavien vetten ääressä taivaltaa Jussi Utriainen. Ajatus tuskin kuitenkaan on sen suuntainen, että olisi kylvyn aika. Se tulee varmasti vasta juoksun päättymisen jälkeen ja seuraavaksi sitten tietysti jännätään sitä, lähteekö mestari vielä toisen kerran taipaleelle tänään. Sama pätee tietysti Francis Kirvaan, eli kun maastokilpailussa yleensä haetaan sitä kesän tuntumaa, niin aika moni kilpailija on ilmoittautunut sekä tälle pidemmälle että lyhyemmälle matkalle. Ja sama on ainakin ennakkolistojen mukaan tilanne myöskin Tuomo Lehtisen kohdalla, mutta voi olla, että 12 kilometriä on tänään juostu sen verran kovaa vauhtia, että mieli ei välttämättä liiku siihen suuntaan, että toisen kerran haluaisi startata lyhyemmälle matkalle pienen paussin jälkeen. Edelleen ihan sama asetelma, periaatteessa samat etäisyydet ykkösestä kakkoseen ja kakkosesta kolmoseen. Kun juostaan tämän kilpailun kärjen osalta viimeisiä satoja metrejä, eli mestari on tulossa kohta maaliin. Mestarin nimi tänäkin vuonna Jussi Utriainen, Lahden Ahkera. Sata metriä hänen takanaan saman seuran Francis Kirva. Viimeinen kaarros. Ja näin Utriainen kaartaa loppusuoralle, joka on 100 metrin mittainen. Kirva tulee hyvää vauhtia hänen takanaan. Sen sijaan Tuomo Lehtinen on tässä viimeisen kierroksenkin aikana joutunut antamaan lisää periksi, mutta pitää kuitenkin kirkkaasti kolmospaikkansa. Jussi Utriainen, Suomen mestari 12 kilometrin maastojuoksussa. Francis Kirva kakkonen, molemmat edustavat Lahden Ahkeraa. Kolmannen palkinnon ottaa vastaan aikanaan. Sitten kun on palkintoja ja on aika, Tuomo Lehtinen, Turun Urheiluliitto. Hän häviää voittajalle tänään puolisen minuuttia. Ja näin näiden miesten keskinäinen järjestys pysyy samana kuin maantiejuoksukisoissa. Se muutos kuitenkin tapahtui, että tänään maastojuoksussa Francis Kirva oli Tuomo Lehtistä parempi, joten aika samansuuntaisia tuloksia saatiin kuin maantiejuoksussa huhtikuun lopussa. Oulussa. Mestari Jussi Utriainen, kakkonen Francis Kirva, pronssimitalisti Tuomo Lehtinen. Suomen mestari siis Jussi Utriainen, jolle Francis Kirva hävisi 9 sekuntia. Pronssille sijoittui Tuomo Lehtinen. Listalla eteenpäin Juha Helsteen, Morten Boström, Vesa Erojärvi, Jani Lakanen, Petteri Muukkonen. Alle 20-vuotiaiden naisten sarjassa Haminan pontevan Sanna Kaaria uusi viimevuotisen mestaruutensa ylivoimaiseen tapaan. Kakkonen Paula Holma hävisi 18 sekuntia. Pronssille juoksi Laura Skyttä, Liedon Parma. Alle 18-vuotiaiden miesten sarjan mestari on tänäkin vuonna Tuomas Jokinen, Liedon Parma. Kakkoseksi Iiro Niskanen, Lempäälän kisa. Ja pronssin otti Juuso Metsälä, Shundeo IF. Ja naisten alle 23-vuotiaiden mestari on Riina Tolonen, Viipurin urheilijat. Kakkonen Anni-Maija Finkke, Vehkalainen Veikot. Kolmas Marika Jänkä, Vammalan seudun voima. Mm.
Kun seuraavaksi lähdemme seuraamaan naisten 6 kilometrin kilpailua, niin siinä Johanna Risku on yhtä itseoikeutettu mestarisuosikki kuin oli Jussi Utriainen miesten pitkällä matkalla. Risku on viime vuoden mestari, erinomaisen hyvä ratajuoksija myöskin, maamme parhaimmistoa nimenomaan keskipitkillä matkoilla. Turun Urheiluliitto on hänen seuransa. Kovia haasteja kuitenkin löytyy. Siinä on kuvassa viime vuoden kolmonen Maria Söderström, Helsingin IFK, viime vuoden kakkonen Minna Myllykoski, Lapuan Virkia on myöskin varten otettava ehdokas kärkisijoille. Ja sitten tietysti viime vuonna vielä alle 23-vuotinen sarjassa kilpailleet Anni ja Ulla Tuimala pitää laskea mukaan tähän mestariehdokkaiden listaan. Mutta kyllä kaikki ennakkomerkit viittaavat siihen, että Johanna Risku tätä kilpailua lähtee viemään, mutta millä tahdilla ja minkälaisella vastuksella, se on sitten ihan eri juttu. 6 kilometriä eli 3 kierrosta. Sen jälkeen saamme varmuudella vastauksen siihen, onko Johanna Risku myöskin tämän kauden naisten maastojuoksumestari. Tähän kilpailuun lähtee viimeisen listan mukaan 33 kilpailijaa kamppailemaan Suomen mestaruudesta, ja heti muutaman 100 metrin jälkeen Risku ottaa ykköspaikan ja lähtee viemään tätä joukkoa, ja vähitellen sitten haastajat hänen takanaan hakevat omat paikkansa. Jo mainittujen lisäksi kannattaa myöskin muistaa, että mukana ovat Minna ja Mari Järvenpää, jotka ihan samoin kuin Anni ja Ulla Tuimala ovat aikaisempina vuosina näissä eri ikäryhmissä kamppailleet kärkisijoista ja nyt kilpailevat sitten aikuisten sarjassa. Ikänsä puolesta sekä Anni että Ulla Tuimala voisivat kilpailla vielä alle 23-vuotiaiden sarjassa, mutta koska molemmat ovat jo edellisillä kausilla ratajuoksussa etenkin olleet maamme kärkikastia, niin nyt on sitten päätös tehty, että kilpaillaan naisten sarjassa. Aikuista.